Riisaaren päässä. Ja nyt siellä marssitaan. Siellä tulee ensimmäisenä paraati joukkoa komentava Jaron Backman. Takana on Rumpali ja Pillipiipari. Rumpali ja Pillipiipari olivat nimenomaan 1700-luvun lopun joukko-osastojen ne soittopelit, soittajat, jotka pitivät tahtia ja rytmiä muita soittajia varsinaisilla marsseilla ei ollut. Muistatte, monet ehkä teistä on verteidekeltä porilaisten marssimaalauksen, jossa Oodin Rumpalipoika johdattaa Porin rykmenttiä vuoden 1808 ja Suomen sodassa. Siellä lippujen takana marssii sitten löyriläisiä, oravaislaisia, ruotsalaisia. Savon prikaatin lippu on juuri tuossa sillan keskikohdalla tällä hetkellä. Joukkoja seuraa myös mamselleja. Joukko-osastoissa sota-aikanakin oli usein myös sotilaiden puolisoita mukana. Muistatte ehkä Johan Runebergin runon Lotta Svärd, sotilaan vaimosta, joka seurasi puolisoaan Suomen sodassa. Joukon viimeisenä seuraa sitten sellaisia siviileitä, joiden esi-isät osallistuivat Olavinlinnan piiritykseen Savon prikaatin joukoissa. Savonlinnan sukututkimusyhdistys on selvittänyt näiden mukana olleiden ruotusotamiesten jälkeläisiä tai esipolvet ja nykyiset sukujen edustajat marssivat sitten tämän paraatin perässä.